Lätkässä fysioterapiaa. Medirex. Hermeksen matkassa mukana. Medirex huolehtii pelaajien testauksesta ja kuntoutuksesta. Medirex. Kovanen sitten viivaana. Käyttö siinä uudelleen. Kiekko hänellä sitten Mäenpäältä takaisin. Kiekko nyt sitten pyörii ihan hyvin. Karuvaara pelaa seinään siinä uudelleen Kovaniemelle. Risikuusio sinne keskustaan. Hän nyt pelaa aika tiukasti ton maalin edustansa. Ihan hyvin pystyvät siinä peittämään pahemman maalin. Kun tilanteen Karuvaara kiekkoa viivaan Mäenpäälle. Mäenpään levitys nyt olisi jo toisella hyvä paikka ja kiekkoa löytyy myös maalista. Mä loistavasti kävelee siinä. Osku Koivistoinen sisään, laittaa ranteella kiekon tarkasti tolpa juureen, jos nyt oikein näin, katsotaan vielä hidastus, mutta näin, tosiaan ylivoimalla sarjan huonointa alivoimaa vastaan Joensuun kiekkopojat rokottaa hän ylivoimansaan 18.71%, isi kuusi tekee siellä hyvän maskin, Hermeksen alivoima 73.73, sarjan huonoin alivoima, ja näin on taas kiekko maalissa, kun Hermes alivoimaisena on. Tuo on kyllä ihme juttu, odottaa niin sanotus karvan päälle ja sen jälkeen vaan kiekko pleksin kautta väljemmille vesille. Hänhän on Helsingin IFK-laina. Christian Kompe kauniilla luistelulla. Kiekko omasta alusta ulos ja seuraava paikka ja näin on ylivoimalla kiekko toisen kerran jo Hermes maalissa. Oliko Miska Hattunen, eikö se on, anteeksi, yksi Kim Nieminen, joka sen ohjasi? Kyllä se on Kim Nieminen, joka sen ohjaa sieltä maalin edestä. Ja näin toista kertaa Hermes on alivoimainen, toista kertaa kiekkopojat ylivoima maaliin. Ja tämä Hermeksen alivoima on tällä hetkellä kyllä, tämä on kyllä, ei tätä voi käsittää. Mutta kun on tekijämiehiä kentällä, niin näin siinä käy. Loistava peli sinne keskustaan, josta Nieminen sen ohjaa sisään. Hieno peli, ja se on Niemiselle kauden ensimmäinen maali. Mestiksessä 3 peliä nyt siis, tai 4 ottelua ja 1+4. Mielenkiintoinen kyllä on, joka toinen ottelu on tosiaan voitto-ottelu, joka toinen sitten tappio-ottelu. Ja kun mennään tuohon keskinäisiin, niin 2 peliä Outokummussahan on, tai Outokummulla, miten toinen pitää sanoa. On tosiaan kiekkopojat voittanut Hermestä vastaan. 1 peli täällä kotona. Hermes voitti 7-2. Itse en ollut silloin luureissa. Tulee sitten haastattelussa olleen Samu Koskenkorvan avausmaali tässä ottelussa. Hieno ranne takaa yläkulmaa. Ja täällähän nyt tästä hirkusuvea tarjolla ihan kuin kansalle tänään. Samu Koskenkorva pääsee sitten myös maalin makuun tässä ottelussa. Olikohan kauden toinen maali? Tarkistetaanpa Samun tilastoja. Se on kauden toinen maali, 12 tehopiste hänelle. Siinä ylitalon levitys. Koskenkorva tulee hyvä maski maaliajasta Rautiaiselta. Ja Koskenkorva painaa takaa yläkulmaa hienolla ranteella ja hakee sitten maailman kaikkien aikojen historian suurimman lahjakortin itselleen ja pääsee herkuttelemaan sitten. No vieläkään näin. Olisi Dvořák sitten, joka siellä oli. Sillä nyt ei ole mitään väliä. Toimitusta sinne maalille. Ohjuriakin tulee, mutta hyvä torjunta siinä. Hyvä torjunta siinä sitten Finniltä. Ja taas painitaan sitten. Eikös taisi olla Kräänukkinen kanssa siinä äsken. Laakso paini, se on sama parivaletta näköjään taas. Ja sitten tekee Laakso maalin. Ensin se tuolla painii jokaisen kanssa vuorotellen ja sitten se painaa kiekon maalia kovasti. Tommi Laaksoa tuntuu tämän naurattavan. Toi on kyllä huikea äijä. Se on todella ärsyttävä pelaaja, mutta silti toisinpäin käännettynä niin on juuri semmoinen, kenestä yleisö tykkää, oma joukkue tykkää. Ja peikkaat varsinkin kun pudotuspelit alkavat, niin muutama kirjoitus saattaa jostain foorumeilta löytyä, kuinka Tommi Laakso on pilannut useamman ihmisen illan. Nämä on just näitä pelaajia, mitä joukkueessa tarvitaan ja vastustajissa vihataan. On hyvä pelaaja. Kärjä kiertää sitten maalin takana. Vajaa pari minuuttia mennään vielä ensimmäistä erää. Nyt tulee vähän heikko syöttö, mutta tulee kyllä siinä myös Klintrup sitten erittäin hyvin vastaan ja pystyy sinne viivan hetkellisesti pitämään. Muhosen syöttö Sedlacekille. Kovaa vauhtia mennään. Mistä menee sisään? Sedlacek polkkaa sen alueelle. Se menee jostain heukan läpi tuo kiekko sisään. Ja siinä nuori Ila-Pekka Muhonen ottaa sitten uransa ensimmäisen syöttöpisteen.
Mestiksessä tervetuloa peleille ja onneksi olkoon Niilo-Pekka Muhonen. Hän meidän mielestäni avasi Sedlacekille tuon hyökkäyksen ja on kiva, että 17-vuotias nuorukainen pääsee myös misteiden makuun tässä sarjassa. Toihan menee kyllä Haukan piikkiin toi maali. En nyt mikään maalivahtiekspertti ole, mutta minun mielestäni tuo kiekko ei koskaan olisi saanut maaliin päätyä. En tiedä mitä Haukka sen tekee, mutta joka tapauksessa ainakaan kiekko on ensimmäisessä erässä. Ja pääsee toisenkin erään aloittamaan tosiaan ylivoimalle, jos ei nyt muutoksia tulee. Oho, siinä on kyllä melko hurjaa YV-pelaamista. Jollain kumman konstilla punapaidat saa kiekon pidettyä itsellään. Jota kävellään. Oi, kun on kaunis paikka. Klintrup laukoo Liljamon syötöstä, mutta ne ei mene sisään. Hienosti pelasivat ton Lausniemi. Liljamo taas lähtee takaa tuon Lupalia kiekko maalissa. Ja kuten näköjään ylivoimalla tänään maaleja tehdään. Kukaanpa muukaan se on kuin Mestiksenä. Tammekon pelaaja Arttu Lausniemi taas kerran. Tää on ihan järkyttävässä liekeissä tää porukka. Siellä muuten Tobias Liljamonkin yli pisteperottelun keskellä painaa tällä hetkellä tehoja, eikä ole edes kulta kypärä. Toki täytyy sanoa, että he nousee muuten tässä tilanteessa nyt Hermaksen kulta kypäräksi sitten, jos Matikainen ei maaleja tee, niin Liljamo siinä kääntö sinne ja hieno ohjaus kyllä. Hieno ohjaus Lausniemeltä. Tälläkin oli hieno ilman maaliksi. Ei siinä mitään. Dvořák ei saa kiekkoa omille. Lausniemi palauttaa Alakerran kautta Oseneksin. Pitkä avaus on hyvä avaus. Seuraava tilanne tulee sitten kotijoukkueelle ja sitä tulee myös maali. Oho! Se oli hieno nousuja. Mihaila Kvasnisha tekee uran ensimmäisen Hermes-maalin. Loistava Hermes Oseneksin avaus sinne vasempaan taskuun. Ja josta Mihaila Kvasnisha polkee sitten läpi. Siinä latvialais-tsekkiläinen yhteistyö toimii ja näin Kvasnishalle ensimmäinen maali Hermes-paidassa. Oli hieno avaus, se vasempaa oli kyllä röyhkeä nousu sinne maalille. Väkisin tulee sieltä vain Kvasnishia olkapäätä alas. Ja sitten kiekko maaliin, toi nopea coveri. Siinä vähän jää Romakkaniemi niin kuin se legendaarinen ruskea aine raiteille, kun Kvasnishia polkkaa sen vauhtiin, mutta Romakkaniemi kiekkoon. Nyt sitten 3-2 aukeamassa. Viitala loisto paikka ja kiekkomaali. Ai että on kaunis lopulta maalintekijä Miska Hattunen tästä vasta hyökkäyksestä. Oli todella kaunis maali ja näin kapteeni iskee ottelun 4-4. Todella upeaa syöttelyä siinä vasta hyökkäyksestä. Nopeasti kääntyy siinä kiekkopoikien peli. Ja näin ottelu lukemin 4-4. Hyvänen aika, mikä maali. Siinä ensin Hattunen laille nopea syöttö. Sedlacek vielä takaa. Siinä Viitala, Sedlacek ja Hattunen ottavat, taitavat saada kaikki. Oli kysynyt Sedlacek sitten, millaista se oli, mutta voi olla tällainen taas niin väärässä kuin olla ja voi. Ei, kyllä se on Viitala, Sedlacek ja sitten lopulta Hattunen kiekko maaliin. Tämä oli upea maali. Siinä sitten Hattunen seuraavaksi alueelle. Kiekkoa sinne. Hermes päätyy näin sammalisto käy tämän hakemassa. Me ei saa kuitenkaan purettua kiekkoa ulos alueelta. Nyt tulee sitten Hermekseltä aivan hirmuista osaamista. Aivan järkyttävä pelaaminen Hermes puolustuksesta ja Eppu Karuvaara iskee sitten kiekkopojat uudelleen tässä ottelussa. Johto tuli aivan kamalaa pelaamista omassa päässä. Ja näin härkä Karuvaara haistelee tuon ja iskee entistä seuraansa vastaan sitten kiekon maali. Nyt on kummatkin meidän ennakkohaastossa olet pelaajat sitten saatu tosiaan maali tilastoihin. Dvorakilta hyvä karvaus siellä. Hyvä karvaus sieltä ja kiekkoa keskustaan, jossa ketään muuta ei ole kuin Karuvaara. Hän pystyy rauhassa ottaa kiekko.